028 AV. Ei jaksa pitkään yöllä. Alakupään 28 ja ei oo ketjujarrua. Tämä on pelkkä käsisuoja. Tämä on täyttä magneesiumvalua kaikki. Kahvat ja kaikki. Ne jossain vaiheessa muutti sen muoviseksi. Tämä takakahva ja tankki. No, 90-luvulla niin itsekin poikasena tuolla sahannu. Se on nyt romulla jäästä väänsin ja huuhtelin tankin ja katoin kipinejä. Tuoreet pensat ja käynti. Mitään säätöjä en oo vielä tehnyt. Ei se bensaa saa täysillä. Täysillä kierroksilla ei ainakaan bensaa saa. Että tyhjäkäynti pitää säätää, mutta en oo. Sille ei oo mitään nyt tehty, kun se on romulla jäästä väännetty ja revitty käyntiin, niin sille ei oo mitään tehty. Se on nyt siinä kunnossa. Siltään, niin. Mä kerkesin tuosta ottaa jo tuo, niin sillä aivankin kerkesin viiä siihen 029. Minkä takia minun niin pitää? Olko sinä niin? No joo, paska laippa sinä täytyy olla, kun tai sitten en vaan halunnut liian huonoa loppuun asti sahattua laippaa siihen laitteen. No joku syy, niin kerkesin laivan tuosta jo viien ja se piti pulita siihen takaisin ilman laippaa. Minä sen vein käyntiin, mutta piti sitten katella siihen terävaruutuskin. Niin. Kyllä sen pitäisi lähteä kääntämään. Kokke. Mene kauas. Yeah.
Tuossa se on tyhjäkäynti ihan. On tässä vuotokin. Eihän se. Joo, se ei saa pensa.
Katsotaan, jos palataan tähän sitten tuonnempana. Jos sitä tulloo värkättyä. On siellä uusi tulup. Uuden tulupan laito. Se sen verran on. Mutta mitään muuta ei ole tehty, kun se on väännetty vaan törkyjen säästä ja käänti. Tätä vissiin tehtiin 028 ja vuodesta 79 vuoteen 90. Ja tosiaan alakupää alakupäässä niin minäkin ensin ihmettelin, että onko tää toimi, mutta niissä ei oo alakupää versiossa kuin pelkkä käsi iso suoja. Ja tosiaan valuu magneesiumvalua. No periaatteessa kaikki vaan mikä voi olla. Et niinku ennen vanhaa. Ihmetellään nyt koko raha ehtinyt.